Teoksestaan Oscarilla palkittu Marlee McLean ja William Hurt koskettavan draaman pääosissa. Sanaton rakkaus, kakkosen lauantai kymppinä. Raamattu elokuvien sarja jatkuu kertomuksella Mooseksesta. Miehestä, joka pelastui joukkomurhasta, kasvoi Faaraon hovissa, saa tehtävän Jumalalta. I will send you to the Pharaoh, and you shall free my people from Egypt. Ja johdattaa Egyptin vitsauksien jälkeen kansansa luvattuun maahan. Mooses, ensimmäinen osa sunnuntaina ja toinen osa maanantaina. Mooseksena Ben Kingsley. Toisen pääsiäispäivän herkkupala kakkosella. Placido Domingo ja romanialainen sopraano Angela Georgiou konsertissa Prahassa. Tsekin sinfoniaorkesteria johtaa Eugen Koon. TV2:n katsojat saavat näin pitkäperjantaina nauttia useilla Oscar-palkinnoilla palkitusta menestysmusikaalista Sound of Music. Tämä lämminhenkinen ja valloittava elokuva kertoo itävaltalaisesta Von Trappin perheestä. Leskeksi jäänyt isä huolehtii perheestä kurilla ja tarkkuudella, mutta uusi kotiopettaja tarttuu perheeseen uuden päiväjärjestyksen. Taustalla kuitenkin natsien toiminta herättää pelkoa.